Hei, toi oli todella kaunista, kun sä lauloit äsken. Sä kuulostat ihan sialta. Siis siltä laulajasialta, se siis sia. Älä paini sian kanssa, koska sijaa voi pitää siitä. Mitä sä sanotas laulajan nimi? Ei mulla hajukaan, mutta tää on meidän lähetyksemme. Hän on Arto, mä oon Jussi. Voidaanko olla kavereita? Se on taas jouluaterian kunkku. Sialla mennään. Puolipoliittisella spoken wordilla mennään sen sijaan tässä ohjelmassa tänäänkin. Nimittäin Neuvostoliiton hajoaminen oli viime vuosisadan suurin geopoliittinen katastrofi, ainakin jos toveri Putinilta kysytään, ja vuosi on 2005. Mutta olisiko jälleen aika vähän suomettua? Ois, suut suppuun ja ei muuta kuin hymyä naamalle, kun menette tehtaankaan tuo kohden. Parikin juttu. Ensinnäkin tuli jo kyselyä eiliseltä, että missä on ruoska? Missä on siis 23 ruoska? Se on tänään käsittelyssä, eli pakolliset meemit tarjoaa meille tänään naurut. Meemimuodossa, jota meillä on Jussinkaan kanssa nähty, mutta kohta me nähdään se kaikki yhdessä ensi kertaa. Ennen kuitenkin meemejä ja pakollisia meemejä ja ruoskaa, niin pas kattoin kalenterista. Jumalauta, sehän on talvipäivän seisaus. Se on talvipäivän seisaus ja sitä voitaisiin juhlistaa tänään. Jossain muodossa mä luulen, että sä haluat pitää siitä jonkun pienen luennon. Haluan. Ehkä pakanallisessa hengessä. Kyllä. Mutta korjaan rillejäni. Mainitaan vielä, että nyt on tulossa sellainen eeppinen lähtö joululomille, joka toivon mukaan miellyttää teitäkin. Että ottakaa kalenterit esiin ja merkatkaa siihen päivämäärä 23.12. Koska on 23. päivä, 23 tulee aina kahdesti. Eli livenä. Mä ajattelin Arto kanssa, että mitä me voitaisiin nyt tälleen niin kuin joululahjana antaa itsellemme, niin todettiin, että me halutaan olla täällä aatonaattona livenä kello 18. Kello 18 tiettykään seuraan, tulkaa kysymään kyssäreitä. Jos on etukäteen jotain kysymyksiä, niin voitte heittää vaikka tähän kommenttikenttään. Niin otetaan ilolla vastaan. Eli tehdään tuplapitkä jakso livenä kello 18. Jossain sellaisissa vähän erikoisissa kosmisissa joulutunnelmissa, ja halutaan, että sä osallistut siihen. Meillä ei muuten kello käy ollenkaan vielä tänään, mutta ei se haittaa, laitetaan se käyntiin. Ei, tästä tuli vähän pidempi jakso. Kerrankin näin. Saatiin ekstra. Aina loppuu 23 minsaa kesken, niin nyt saadaan ainakin 27 minsaa, mikäli kello saadaan käyntiin. Ohjaajaa! Se voi olla... Se on kännissä. Ja mä meinaan muuten itse... Tuossa tuli vaan mieleen, niin kun 23. päivä, siis aamulla tulee normaalisti meidän ihan 23 minuuttia jakso, niin kuin se tulee joka aamu arkena. Mutta sitten se iltajakso, niin mullahan on, tietysti sellainenkin merkintä tuossa itselläni, että mähän menen pitkälle lounalle kello 14. Syöt kasvisruokaa, juot vissyvettä, mikä ongelma? Ei mikään ongelma, päinvastoin tämä on pelkästään mahdollisuus, koska mä en todella ajatellut ottaa ihan sellaista... vesi kautta kotikallion linjaa, vaan mennäisin tuutata ihan täysillä viineillä. Että se on niinku pitkä ja kostea lounas, niin, se joululounas. Siis, just niin. Kuka nyt joulua selvinpäin viettäisi, niin kyllähän joululounaskin vaatii asiaan kuuluvat ruokajuomat. Juurikin tämä ja sitten todella tämä kello 18 live-lähetys, niin se saattaa mennä vähän sönkötykseksi. No tässä nyt on taas hyvä syy liittyä sitten seuraan, näette Jussin juhla kunnossa. Joo. Erittäin hienoa. Tästä tulee hauskaa. Mehän tehtiin live-jaksoja silloin, kun tämä ohjelma alkoi. Mm. Katsojia oli ehkä 7-9. Niin. Niin silloin me tehtiin livenä kello 18 showta joitakin viikkoja jopa. Ja se oli aina helvetin kivaa sen takia, että livessä oma jännityksensä, mutta tosiaan silloin ei ollut katsojia, koska tämä oli ihan ohjelma alkuvaiheessa. Niin nyt tilanne on se, että me toivotaan, että me saadaan ihmiset liikkeelle ja tavallaan tässä on niin kuin kokonaan uusi asia niin kuin käsitteellä sen takia, että tätä nyt ei ole vuoteen tehty. Niin. Laittakaa niitä kysymyksiä vaikka tähän alle suoraan, tähän YouTube-ikkunaan tai meille somessa tai miten päin vaan. Hei, kellolle tapahtui jotain. No, se hyppäs. Joo, mä huomasin. Kato, ohjaaja ei antanut meille yhtään ylimääräistä aikaa. Nyt. Tämä on vähän niin kuin Hannu Karpo, joka aina jokaisen ohjelmansa lopussa kertoi, että MTV3 ei ole antanut tämän enempää ohjelma-aikaa Pallosalmaa. Nyt juosten kustaan läpi tämä ohjelma hirveällä kiireellä munaravilla silleen, että ei ole kellään enää hauskaa. Mä herättäisin, että otetaanko pakolliset meemit tähän ihan alkuun ja sitten rentoudutaan näiden muiden aiheiden äärellä. Totta kai, tässä siis päivän ruoska. Tervetuloa. Tänään meillä on tarjolla leipää ja sirkushuveja, sanoo direktööri. Ensimmäisenä meille esiintyy vihreiden Boreallas-ryhmä.
Siellä on Atte Harjanne Green Feminism for Life -paidan kanssa. Siellä on jee, mahtavaa, juokaa shotteja. Siellä on Iris Suomella, siellä on joku alaikäinen vauva. Ja onko tässä sitten Emma Kari tuossa keskellä? Näyttäisi Emma Kari, vähän joudun tihrustamaan, mutta kyllä. Seuraavassa kuvassa, seuraavaksi bilettanssijat Sanna ja Ilmari. Siellä vedetään ihan breikaten tuommoinen Saturday Night Fever-meininki. Bile Ilmari ihan omassa elementissään ja kyllä Bile Sannakin siellä näyttää olevan pullo jaloviinaa. Ja illan päättää eduskunnan puhemies, joka haluaisi sanoa pari sanaa maamme velkaantumisesta. Buu, Sanna takaisin, tylsää. Tätä on Suomi. Tällä on ilon pilaamista tällainen niin kuin faktaatioihin keskittyminen ylipäätään. No. Oh, se oli hyvä. Ja mistä lähtien politiikka on ollut tylsää numeroiden pyörittämistä? Sen pitäisi olla enemmän niin kuin, karakteria ja tosi valon pilkahduksia. Ottakaa pakolliset meemit tilihaltuun. Löytyy vähän joka tuutista. Ainakin Twitterissä itse seuraa. Kyllä. Pohjoisella pallonpuoliskolla tällä päivämäärällä vietetään talvipäivä seisausta, joka tarkoittaa sitä, että maapallo on siinä vinkkelissä, että ei jumalauta näy kuin pelkät ääriviivat. Ja nyt 21. päivä, talvipäivän seisaus, sen jälkeen kuulema maapallon akseli, mitä helvettiä se ikinä tarkoittaakin, on siinä kulmassa tasan 3 päivää. Odottaa 3 päivää, jonka jälkeen se lähtee pikkuhiljaa sitten tilttaamaan toiseen suuntaan. Näin väittävät itämaantieteilijät. 3 päivää ollaan niin kuin keskellä mitä syvintä pimeyttä ja sen jälkeen järki voittaa ja pikkuhiljaa mennään kohti kevättä. Mm. Mutta mä vähän kysyisin tässä kohtaa, niin, että kysy vaan. Mitä takeita meillä on, että se tälläkin kertaa lähtee kääntyy takaspäin? Kun sä tiedät, että mä en opiskellut kovinkaan pitkään fysiikkaa, joo, niin mä vaattelin, että jos se niin kuin kääntyy isolla voimalla toiseen suuntaan, niin mitä jos se vaan jatkaakin sitten, niin kuin, ei kun hetken, niin miten se menee? Niin, mutta se voi olla, että painovoima lakkaa olemasta esimerkiksi no, tänään. No niin, miksei? Ja siis ihan hyvin me voidaan jatkaa. On se mahdollista, että me jatketaan matka avaruuteen, kun muu aurinkokunta jää pyörimään ympyrää. Ja siis tähän samaan syssyyn. Aurinkolahan on tosi iso massa, ja sitten me tiedetään, että painovoima vetää puoleensa, niin on tässä mahdollista, että maapallo ei lähekkään kohti kevättä, vaan kohti aurinkoa. Ja sä tiedät, mitä siinä tapahtuu. No, miljoonia asteet kuuluu. Ilmaston lämpeneminen on tosiasia siinä. Kyllä. Mutta on totta näin. Mä haluaisin, että joku debankkaa tämän, please. Jos siellä on jotain fyysikkoja linjoilla, niin pistäkää nyt perkele, että onko se niin kuin näin vai ei. Mut näin väitetysti on, että siis 3 päivää ollaan niin kuin staattisessa tilassa, että päivää ei pitene, ei lyhene, mutta sitten sen jälkeen 25. päivä aurinko syntyy uudelleen. Ikävä jumitilanne. Joo, ja aurinko siis ikään kuin kuolee tänään, mutta 3 päivän jälkeen se nousee kuolleista, ymmärrät. Aika jännä juttu, kun Jeesus toisti saman tempun. Ei varmaan mitään sukua sille, että tätä nimenomaan auringon uudelleen syntymää on juhlittu aika pitkä aikaa jo ennen kuin tämä Jeesus-stuntti tapahtui. Rakennetaan aina vanhan storin päälle, se on hyvä. Kyllä, niin vanhassa vara parempi, mä oon samaa mieltä. Ja kreikkalaisethan on niin kuin antiikin kreikkalaiset, siis niin kuin moderneja hipstereitä verrattuna siis Egyptin jengiin. Ja sanotaan vanhoihin sumerialaisiin ja näin poispäin. Se on todella totta. Mm. Siellähän se tiedettiin paremmin. Mutta joo, sitten tähän liittyy tämän auringon 12 apulaista, jotka ovat nyt... 12 apostolia vai? Ei, 12 apulaista. Auringon 12, no nauttiks nekin ehtoollista vai? Joo. Joulukuusen ympärillä mahdollisesti. Kyllä. Siinä on kuulemma nyt tiukka paikka, koska nyt on paria eri koulukuntaa, eli joko nämä 12 apulaista ovat 12 kuukautta, eli 12 eri kuuta, tai sitten ne ovat 12 eri tähtimerkkiä. Riippuu kuinka niin kuin hopeavedeksi tämän halutaan keskustelun vetää. Tämä nyt sitten oli Egyptissä, missä palvottiin aurinkoa vai? Niin, ja onko tämä nyt sitten meillä? Ai meillä? Niin. Okei, mä luulin, että sä puhuit jostain muinaisista sumerialaisista. Niin, mutta tämä vähän sekoittuu. ja todellakin. Niin. Vittu, tämä on laadukas oilla. todella. Ja sitten sellaisenkin luin tuolta internetistä, että vanhan pakanilliseen aikaan Pohjolassa juhlittiin 12 yötä. Tämä on 12 jostain syystä nyt tässäkin tapetilla, mutta 12 yötä putkeen päättyen, siinä alkaen joulupäivästä 25. päivä ja sitten päättyen 6. päivä tammikuuta. Eli pimeän aika kännissä.
Kyllä. Ja siis tähän mä haluaisin palata, koska itsekin, niin kyllä tämän tyyppiset pakkanaalit maistuisi, eli keittoa vaan isosti. Niin, se on se tavallaan, että kun pimeä pitää vähän niin kuin hoitaa itseä, lääkitä itseä jollain, niin silloin loppumattomat juhlat on täysin ymmärrettävät. Mm-hmm. Ja sitten kun tulee kesä, ja se on niin kovin lyhyt, kun se aurinko paistaa, ihanaa lämmintä, niin pakkohan se on sitten istua terassilla vähintään 12 päivää putkeen. Eli tässä on tavallaan niin kuin perusteltua se, että kalenterivuoden aikana ei juurikaan selvää päivää nähdä. Aurinko kuolee tänään ja myös luonto kuolee siinä samalla, eikö niin? Luonto ikään kuin käpertyy sisäänsä ja odottaa uuden alkamista. Näin ollen meillä ihmisilläkin olisi hyvä hetki käpertyä tässä ja miettiä niitä juttuja, mitä on vuoden aikana tapahtunut, eikö niin? Kunnes sitten taas voi syntyä uudelleen niin kuin tällainen flamboyantti, värikäs homoseksuaali esimerkiksi DTM:ssä. Voi syntyä takaisin vanhaksi omaksi itsekseen, joka ei olekaan parantunut yhtään. Se on yleensä se todennäköisin vaihtoehto, mutta sitä ei kerrota esitteessä vielä näin etukäteen. Mutta siis tällaisena loppuklausulina niin on aika ihmiset mennä itseenne. Hävetkää. Niin, ja miettikää vähän, mitä on saatana tullut tehtyä, ennen kuin taas ruvetaan sitten palvomaan kaiken maailman pakanallisia jumaloita. Muuten sellainen piti sanoa vielä. Mä yritin kannata tätä joulukuusen perinnettä, että mikä tämä on, että minkä ihmeen takia meille tuodaan joku kuusi, jota sitten palvotaan. Ja sinnekin saadaan muuten pyramidin päälle se horuksen silmä. Eikö tämä muinaisten Lapin polttajien keksintö? Talebaum. Jengi. Niin, niinkö? Kyllä. Sakset kutsuu muodosti. Varmaan. Tai goottaja. Lapin polttajat ja no, on ne parempi kuin palottelusurmaajat, viittaten erääseen Arabian valtioon. Mutta ehkä se on saksalaista juttu. Anyways, niin tällaisen yhden spekulaation löysin siitä, että kun todella muu luonto on aika mädillä, näin tähän vuoden aikaan, jos katsotte ulos ikkunasta, mutta mikä siellä metsässä loistaa vihreänä edelleen? No sepä, se on se havunneula. Niin. Se on perkele se kuolematon kuusi. Niin tästä syystä kuulemma tätä on käytetty tällaisena amulettina tai laitettu kuusen oksaa oven pieleen. Ikään kuin, että se karkottaa tämän kuoleman ja se juhlisi ikuista elämää tämä kuusen vihreys. Ja toki kai vissiin menee vähän sinne pidemmälle. Eli siellä Lähi-idässä sitten käytettiin palmun lehviä just samaan ajatukseen, että kun luonto on tavallaan heikoimmassa hapessa, niin halutaan tuoda se elinvoima lähelle itseä. Joo. Mutta kun siellä ei niitä kuusia ole. Niin, raukkaparat. Piruparat joutuu siellä käyttämään palmun lehviä. No hei, annetaan se heille anteeksi. Mutta kaikkihan tämä menee niin kuin pitkälle historiaan. Saturnaalien juhlat Roomassa oli just 25. päivä ja silloin annettiin lahjoja ja juhlittiin nimenomaan näitä ilmiöitä, jotka liittyvät taivaan kappaleiden liikkeisiin. Ja mistä muuten johtuu, että sekä meidän viikonpäivät, niin kuin tämä Saturnaali, niin on lauantai ja sunnuntaina on sitten pääjumalan palvelus, eli Sonntag. Koska sunnuntaina Jumala lepäsi, mutta se seitsemän päiväinen viikko, niin. Kun siis toihan on tähtitieteellisesti tietenkin määriteltävässä toi kuu, kun se on kuukausi, sen verran kuulla kestää. Niin. Tämän verran mäkin tajun. Mutta se seitsemän päivän viikko, niin se on mielivaltainen. Se on nyt ulkomuistista muinaisten babylonialaisten pyhä luku. Eli he on lähtenyt jakamaan sitä 30 vuorokautta seitsemällä. Ei mistään sellaisesta syystä, että no koska tähdet liikkuvat näin tai maapallo pyörii näin, vaan ihan puhtaasti vaan sen takia, että mikä on hyvä luku. Niin 2-3. Otetaan se. Ja sitten ruvetaan sovittamaan sitä todellisuutta, ja sitten se ei oikein mahu sit niitä päiviä vittumaisesti eri. Joo. Kyllä, että kymmenen siis päivänä viikkokin olisi ihan mahdollinen. Olisi ollut paljon parempi, jos olisi ottanut vain suoraan 2-3 toisaalta. Sitten meillä olisi ollut kovin vähän uutta innovaatiota tässä meidän nimessä, mutta toden totta. Ja vielä tohon, koska mikään ei riitä, ennen kuin mennään Putiniin, niin se on sanottava, että tämä tunnin käsite, niin kuulemma tämäkin voi olla ihan huhu ja sattuma, mutta tulisi Horuksesta, eli Egyptin yhdestä aurinkojumalasta. Eli Hora ja horisontti samoin käsittääkseni, aurinko nousee horisontista, niin se on jotenkin Horuksen. Aina sanotaan, että maailma on pilalla. Mm. Ja niinhän se onkin. Nykyisyyden on pilanneet muinaiset paskiaiset, esi-isämme tuolta jostain kaksoisvirran maantienolta. Tai itse asiassa nyt puhutaan ehkä niili. Tienolta, mutta joka tapauksessa. He ovat pilanneet maailman, emme pysty muuttamaan näitä asioita. Aina välillä yritetään, että mitä jos vähän tviikattaisiin, että juliaanisesta kalenterista siirryttäisikin vähän jonkin toiseen. Niin ei se kato sitten käy.
Niin. Mennään 7-päiväisellä viikolla. Mm. Olemme siitä juliaanisesta onneksi päästy eloon. Onko, mikä se on? Gregorianne? Niin. No joo. No mut, hei, tomeidot on maado, hukees. Kun ei mistään tiedä mitään, niin silloin on parempi vaieta. Tosin se ei ole tämän ohjelman idea, joten jatketaan seuraavaan aiheeseen. Mulla ei sitä ainakaan paljon asiaa ole. Joo. Tässä alkaa olla vähän lomatunnelma itse kullakin, nimittäin kohta ollaan puolitoista viikkoa vähentäänkin lomalla, mutta vanhana sporttijätkänä, satuitko näkemään, että Leijonat pelasi Neuvostoliittoa vastaan tuossa lätkämatsia? Mä käsitin, että Venäjä luki sarakkeessa. Jatkoajalla taisi tulla voitto. Voitto Suomelle. Tuli sarakkeessa, luki kylläkin Venäjä, mutta paidassa luki CCCP. Okei, mä en katsonut matsia itse, mutta näinkö todella oli? Kyllä, he pelasivat Neuvostoliiton paidoissa. Milloin Natsi-Saksa tekee saman? Nimenomaan, tuskin ihan lähiaikoina, se on nykyisestä Saksastakin. Mutta aika silleen niinku yllättävää. Ja nyt sitten urheilujournalismissa sitä selitetään, että tälle on hyvä selitys, että tuli just sattumalta 75 vuotta täyteen tätä paikallista jääkiekkoliiton toimintaa, ja silloinhan se on ollut Neuvostoliitto ja näin edelleen. Mutta me kykenevät lukemaan muitakin osioita sanomalehdestä kuin urheiluutisia, niin rupeamme miettimään, että tämähän on viesti. Ja mutta kuka hullu nyt politiikkaa ja urheilua haluaisi sekoittaa keskenään? Ei ainakaan se mies, joka on perustanut KHL jääkiekkoliigan puhtaasti poliittisista syistä. Oli helkkarin hyvä artikkeli. Arja Paananen, me on hekutettu hänen duunejaan ennenkin tässä. Ilta-Sanomien toimittaja, joka tuolta Neuvostoliiton suunnalta kirjoittelee. Hän ei ole mikään suomettuja kylläkään. Hän ei, mutta hän julkaisi tämmöisen ihan mahtavan jutun siitä, miten Neuvostoliitto kummittelee yhä näkyvimmin Venäjälle. Siinä oli 30 kuvaavaa piirrettä, jotka sitten kaikki on lukemisen väärtejä, mutta ei ruveta niitä nyt täskäämään läpi. Mutta siis on yhden puolueen ylivaltaa ja turvallisuuspalvelut pitää niskalenkissä koko yhteiskuntaa. Propagandaa tehnyt paluu ja julkista tietoa sensuroidaan, kansalaisyhteiskunta stumpataan ja näin edelleen ja näin edelleen. Ja nyt mä muistetaan se, kun Putin sanoi 2005 tosiaan, että Neuvostoliiton hajoaminen oli geopoliittinen katastrofi. Niin silloinhan me kaikki ajateltiin, että no joo, totta kai hän varmaan ajattelee noin, että kun se oli niin mahtava se Neuvostoliitto, ja sitten kun se suuri ja mahtava Neuvostoliitto hajusi, niin hän nyt vähän harmittaa. Uh-huh. Mutta mitä jos me ollaan koko ajan vaan ymmärretty tämä asia väärin? Eli hän, jos silloin paljasti oikeat korttinsa, niin kuin... Niin, mitä jos hän silloin ja nyt on koko ajan ajatellut, että se Neuvostoliiton systeemi oli itse asiassa ihan ok. Mm. Ja siihen systeemiin liittyy olennaisena osana muun muassa pari valtiota, joista viime päivinä ja viime viikkoina, kuukausina on paljon puhuttu. No se on totta. Siihen liittyisi tietenkin ajatus, että on tiettyjä alusmaita. Ja ylipäätään tuossa ne imperialistinen meininki, että voi rakentaa etupiirejä, joihin esimerkiksi nyt Suomi sitten kuuluisi aika vahvasti. Mutta että vanhat neuvostomaat on sellaisia, joita Kreml nyt selvästi haluaisi takaisin jonkin sortin läheiseen yhteyteen emämaan kanssa. Ovella kettu. Jälleen on todettava, että kyllä Toverich Putinilta niin häikelemättömyydellä tässäkin pelataan. Se, että laitetaan CCCP-paidat, niin you got the lovit. Siis tietyllä tavalla. Mun mielestä on vaan niin kuin... Leijonat tulee kentälle, että hetkinen, onko tämä uusinta jatkosodasta vai mitä täällä tapahtuu? Onneksi voitti sentään. Mutta mä en ole nähnyt sitä matsia, mutta siis oliko niillä siis myös punaiset paidat? Oliko ne niin kuin punakoneen asussa? Kyllä. Herran fucking paita, missä punaisella CCCP. Ja se on isolla. Se ei ole rintarinnan, tiedät, että siinä olisi Venäjä. Ei vitsi. Se on ihan se. No me ei nyt pystytä valitettavasti näyttämään sitä kuvaa, mutta uskokaa. Noniin. Se on ihan ehtaa kamaa. Siis Larionov, Makarov ja you know. Tähän niin kuin tälle, pakkohan tälle on nauraa, mutta onhan tämä nyt aika kuumottavaa, että mikä tämä ajattelu täällä taustalla on. Että mitä jos on sellainen revisionistinen historian käsitys, jonkalainen Putinin porukoilla tuntuisi olevan, että Neuvostoliiton ikävyyksiä nyt vähän liioitellaan, ei se Stalin oikeastaan nyt niin paha johtaja ollut ja näin edelleen ja näin edelleen. Niin tällähän on suorat implikaatiot muun muassa Suomen turvallisuusympäristöön. On. Ja kerros viimeiset korvanappiin suoraan Ukrainasta. Mitä kaikkea siellä, onko siellä jo päästy niin kuin ilmasotavaiheeseen vai vieläkö siellä odotellaan? No kuule, tyypit sanoo, että siinä nyt on tämmöinen neuvottelutaktiikka, että pistetään kovat vaatimukset pöytään ja sitten lopulta NATO taipuu. Ja se ehdotus neuvotteluista, mikä Venäjä antoi siis, niin sehän on ikään kuin kotiyleisölle kirjoitettu sellaiseksi, että ihan kuin siinä olisi jotain oikeaa debattia. Ja
Naton suuntaan on lista mahdottomia vaatimuksia. Eli sen ei koskaan tarkoitus mennä läpi, vaan siinä ehkä rakennetaan oikeutusta kotiyleisön silmissä hyökätä, olla aggressori. Mm-hmm. Niin tällainen tuntuisi nyt olevan ilmassa tässä Venäjän toiminnassa. Ja sitten tässä on katsotaan semmoinenkin, mennäänkö ihan villeihin spekulaatioon? Anna mennä. Hei, ei perustunut mihinkään. Mä ei perustunut mihinkään. No niin. Mutta venäläistä juhlii joulua vähän eri aikaa. Se on se pakkasukon päivä, mikä helvetti, tammikuun joku. Joo. Ja sitten jos miettii, että siellä on nyt tosiaan 100 000 joukkoa valmiina taistelemaan, mm-hmm. niin mikä olisikaan paras ajankohta tämmöiseen offensiiviin, kun maailman johtajat haluaisi olla perheidensä kanssa kotona, siis länsimaalaiset ihmiset. Niin. Niin mikä olisi sellainen taktisesti hyvä hetki aloittaa tällainen operaatio? Hiihtoloma, joo. Ehkä tuo joulu voisi toimia. Niin jos tässä ajattelee, että jotain tapahtuu, mikä... Mm-hmm. joidenkin mukaan on hyvinkin mahdollista, niin ehkä tässä kannattaa olla niin kuin sen verran uutisten äärellä myös joulupyhien aikaa, että todennäköisesti jos jotain tapahtuu, niin se tapahtuu tässä joulun uuden vuoden tienoilla. Mä itse veikkaisin ihan, jos ajatellaan kuukausien etymologiaa nyt, kun me ollaan puhuttu näistä viikonpäivistä. Mä olin kysymässä muuten sitä, että minkä takia nämä viikonpäivät, niiden nimet on uhrattu pakanallisille jumalille ja myös sitten planeettojen nimet vanhoille roomalaisille jumaleille ja näin, niin se on kummallista. Mutta siitä tuli mieleeni julianilaisen kalenteri, joka itse mainitsit, niin sehän alkoi aina maaliskuusta ja sen takia Mars... Eli March on niin kuin, ikään kuin lähtölaukaus, eikö niin? Mars, joka tarkoittaa paitsi niin kuin liikkeelle parempaa voimaa nyt, ja tästäkin helvetin hatarat mielikuvat, mutta myös sotaa. Se oli sodanjumala, joo, missä. Mars on niin kuin sotaa. Niin tuli mieleen, kun mä joskus sitä Putinia kattelin tuon vinkkelistä toi Nostradamuksen, mitä on kirjoitettu mistäkin. Niin muistan, että siellä oli englanniksi tällainen termi, että before, after Mars, he rules for success, joka voisi käsittää niin, että ennen maaliskuuta ja maaliskuun jälkeen hän on pystyssä, tai sitten ennen jälkeen sotaa. Ehkä toi Nostradamuksen ennustukset on about samalla levelillä kuin nämä poliittiset analyysit tässä arvoksi muutenkin. Sitä mä jäin vaan miettimään, että tiedätkö minkälainen maailma sellainen olisi, jos Kiinalla ja Venäjällä olisi niin hyvät puheyhteydet, että he voisivat keskenään esimerkiksi koordinoida, että kun heillä on tämmöisiä yhteisiä intressejä omilla suunnillaan. Niin. Että jos esimerkiksi samaan aikaan aloittaisi jonkun jutun just silloin, kun kaikki kristityt viettää omaa juhlaansa, niin sehän voisi olla aika kätevä. Niin, tuli vaan mieleen, että... Jengi joutuu maksaa hirveät vitu ylityökorvauksia, eikö niin kaiken maailman lisiä, pyhäpäivinä tullaan omiin. Tämä oli nyt tämä foliosasta, mä en usko, että Kiinassa tapahtuu yhtään mitään. Mutta kuumottava ajatus sinänsä, jos tämä... Mun mielestä tulee liian nopeasti. Jos nämä juhlapyhät nyt menisikin sillä tavalla, että tulee ikäviä uutisia Ukrainan suunnalta, toivotaan, että ei niin tapahdu. Joo, ja vasta maaliskuussa on parempia. Sitä paitsi Putin valittiin valta-aikana maaliskuussa, niin se maaliskuu on tärkeä. Kuningas on kuollutkaan, olekaan kuningas.